No niin, sen Facebook-pluginin asentaminen aloitetaan lataamalla tuo plugin WordPress.orgin sivulta. Ja tuolla ylhäällä osoiterivissä näkyy tuo WordPress.orgin osoite ja sitten painetaan punaista nappia. Ja ladataan avaamattomana, eli tallentaa se plugin suoraan omalle koneelle tuosta osoitteesta. Sitten kannattaa mennä vähän taaksepäin sinne WordPressin oman sivun hallintaan tuolta. Ja mennään alas tuonne dashboardille ja sieltä vielä tuonne plugin ja sitten add new -painikkeelle saakka. Tänne näin. Ja tuolta sitten jatketaan eteenpäin siten, että mennään upload pluginin kautta, haetaan se koneelle asennettu zip-päätteinen tiedosto ja ladataan tai avataan se tähän WordPressiin. Tosiaan sitä tiedostoa ei tarvitse avata erityisesti muuta, vaan sitten nämä painetaan Install Now. Tässä tulee nyt pieni ilmoitus virheestä, mutta käytännössä johtuu siitä, että mä aiemmin jo asentanut tämän pluginin teille. Eli tässä kohtaa painatte sitten, että Activate, jos te lukee Deactivate, ja sitten menette Settingsiin tämän jälkeen. Tuolla on tuo sinisellä pohjalla oleva linkki, mennään siitä ja haetaan ne tiedot Facebookilta. Ja luodaan uusi applikaatio. Ja tähän kohtaan vain sitten ne vapaaehtoiset nimet ja vapaaehtoisesti tuo luokka täytyy valita ja sitten luodaan sovellus. No nyt sitten tämä kaptassu, jos katsoo, että te olette ihminen ettekä robotti, ja tähän teet kopioidaan tietysti nuo kuvassa olevat kirjaimet ja numerot näin. Lähetetään se tieto. Ja tässä kohtaa saattaa olla, että teitä pyritään rekisteröitämään Facebookin developerina, toimitte siinä ja teette tämän homman näin, kunnes pääsette tähän saakka. Jos on nämä 2 tietoa, app secret ja app ID, niin kopioidaan nämä johonkin vaikkapa Wordiin tai johonkin muuhun. Ja laitetaan ne ylös nämä 2 Facebookin antamaa numerosarjaa näin. Eikä nämä ovat ne, jotka kytkevät sitten tämän peukkunapin sinne Facebookiin. Tämä applikaation tunnusnumero ja sen sitten ikään kuin käyttäjätunnus salasana on tässä käytännössä kysymyksessä. Taaksepäin ja sitten sinne plugin sivulle, niin siellä oli ne 2 tyhjää laatikkoa. Ja sen jälkeen tänne tyhjiin laatikkoihin tulee se App ID, niin kuin ensimmäinen tunnus, tuo, niin siirretään se, nostetaan se tonne. Ja saman tien tästä näin, eikä copy-pastea, se on toisaalta sama asia kysymyksessä. Tallentaa muutokset ja tämäkin plugin on aktivoitu. Vielä sitten sitten tuonne tulee tosiaan ylös että se tulee noin Facebook-napit tulee tuonne ylös, mutta vielä sitten täytyy sijoittaa se plugin tälle teidän sivuillenne ja määritellä se paikka tällä Appearance kautta Widgets-osastosta. Ja sieltä se like-button vedetään sitten tänne Wimpime-kategoriaan näin. Tuohon sitten se nimi, mikä näkyy asiakkaalle, tykkää meistä ja sitten teidän oman sivustanne verkko-osoite ilman niitä VP-admin lisäosia. Eli vaan sitten tuo VP plus opiskelijanumeroon saakka tuo osoite kopioidaan sitten tänne alas näihin laatikoihin näin. Ja sitten nämä säädöt on vähän vapaaehtoisia, mitä haluatte käyttää. Mä otin nyt tässä sitten button countin ja sitten naamat pois näkyvistä ja sitten save. Ja tämä olikin sitten tässä. Näin. Sitten se pitäisi näkyä teidän sille etusiville.